Se, mitä maalla tehdään, vaikuttaa vesistöjen tilaan. 75% Suomen pinta-alasta on metsää ja iso osa tästä on metsätalouskäytössä. Metsänhoitotoimenpiteistä aiheutuu ravinne-, kiintoaine- ja humuskuormitusta vesistöihin. Ylimääräiset ravinteet näkyvät rantojen umpeenkasvuna ja lisääntyneinä leväkukintoina. Kiintoainekuormitus ilmenee vesien samentumisena ja liettymisenä. Erityisesti turvemaalta tuleva humuskuormitus aiheuttaa vesien tummumista ja happamoitumista. Kaikilla näillä muutoksilla on vaikutusta monimuotoisuuteen ja monien lajien elinmahdollisuuksiin. Erityisen herkkiä kuormitukselle ovat metsien pienvedet, kuten purot ja lammet, mutta suuressa kuvassa vaikutukset näkyvät aina Itämerelle asti. Metsätalouden vesistökuormitusta voidaan vähentää hyödyntämällä jatkuvaa kasvatusta ja toteuttamalla leimikolle parhaiten sopivat vesiensuojelutoimet. Ihan jokaisen metsänomistajan päätöksillä on väliä, kun tarkastellaan valuma-alueiden kokonaiskuormitusta. Vesiensuojelun näkökulmat olisi hyvä huomioida kaikenlaisia metsänhoitotoimenpiteitä tehdessä, myös silloin, kun toimitaan kivennäismailla. Erilaisilla vapaaehtoisilla vesiensuojelutoimilla maanomistaja voi osaltaan tukea Suomen vesien hyvää tilaa sekä vesielinympäristöjen monimuotoisuuden säilymistä. Hyvä esimerkki vapaaehtoista vesiensuojelutoimesta on jättää purojen varrelle vaihtelevan levyinen, suosituksia leveämpi ja maaston muotoja mukaileva suojavyöhyke. 30 metrin levyinen suojavyöhyke riittää turvaamaan rantametsän monimuotoisuuden ja tarjoamaan kodin vesistöjen lajeille. Metsänhoitotoimista eniten kuormitusta aiheuttaa kunnostusojitus, mutta myös muu metsien käsittely, kuten avohakkuu, maanmuokkaus ja metsäteiden rakentaminen aiheuttaa kuormitusta. Kunnostusojitusten tarveharkinta on tärkein vesiensuojelukeino. Oja kannattaa kunnostaa vain metsän kasvun kannalta välttämättömillä ja kannattavilla kohteilla. Ja vain niiltä osin, kun se on ojan toimivuuden kannalta tarpeellista. Riittävä ojasyvyys on kohteesta riippuen noin 50–90 cm. Tarpeettoman syvillä ojilla ei saavuteta parempaa kuivatustilaa tai suurempaa puuntuotosta, mutta sen sijaan niillä on negatiivisia vaikutuksia vesiin ja ilmastoon. Ojien kaivaminen kivennäismaahan asti lisää esimerkiksi kiintoainekuormitusta ja eroosiota ojauomastossa. Puusto ylläpitää kuivatustilaa saralla. Jatkuvassa kasvatuksessa metsä säilyy puustoisena, mikä vähentää ojien kunnostustarvetta. Maanomistajan on mahdollista valita jatkuva kasvatus metsänkasvatusmenetelmäksi omassa metsässään. Kun metsässä tehdään jotain, mistä aiheutuu kuormitusta, voidaan sitä ehkäistä ja vähentää erilaisilla vesiensuojeluratkaisuilla. Näiden tarkoituksena on hidastaa veden virtausta ja estää kiintoaineen ja ravinteiden päätyminen alapuolisiin vesistöihin. Erilaisia vesiensuojeluratkaisuja on monenlaisia. Sopivat menetelmät ja keinot valitaan käsiteltävän alueen ominaisuuksien mukaan. Virtaamasäätöratkaisuja voidaan hyödyntää veden virtauksen hidastamiseen ojassa ja eroosion torjuntaan. Putkipato pidättää hetkellisesti vesiä padon yläpuolella. Se kannattaa toteuttaa kohteelle, jossa ei ole liikaa kaltevuutta ja yläpuolisessa ojastossa on riittävästi tilaa veden hetkelliselle padotukselle. Kaksitasouomassa on ojauoman ympärillä yhdellä tai toisella puolella tulvatasanne, jossa on ravinteita sitovaa kasvillisuutta. Kaksitasouomia on hyödynnetty aiemmin maatalousalueilla ja niitä on viime vuosina kokeiltu uutena vesiensuojelumenetelmänä myös metsätalousmailla. Kiintoaineen laskeuttamiseen tähtäävät laskeutusaltaat ja lietekuopat toimivat täydentävinä vesiensuojelurakenteina, mutta eivät ole yksinään riittävä vesiensuojelukeino. Kosteikot tuovat vesiensuojelullisten hyötyjen lisäksi myös monimuotoisuus- ja virkistyshyötyjä. Ne toimivat elinympäristönä vesilintujen poikasille ja kahlaajille ja edistävät lintuharrastusta ja metsästysmahdollisuuksia. Kosteikko kannattaa usein perustaa luontaisesti märälle alueelle, kuten kuivuneen lammen paikalle. Pintavalotuskenttä on tehokkaimpia vesiensuojelurakenteita, sillä se pidättää kiintoaineen lisäksi myös ravinteita.
Pintavalutuskentän kasvillisuus ja maaperä sitovat veteen liuenneita ja huuhtoutuneita ravinteita. Vettä voidaan palauttaa suolle, jonka luontoarvoja halutaan kohentaa. Ojitusten kuivattava vaikutus on ulottunut myös ojittamattomien soiden reuna-alueille ja muuttanut suon luontaista vesitaloutta. Veden palautuksella edistetään kuivuneen suoalueen palautumista luonnontilaan tuomalla alueelle aiemmin luontaisesti tulleita vesiä. Samalla edistetään valuma-alueen vesien suojelua viivyttämällä vesiä alueella. Maanomistajana voit huolehtia metsiesi vesiensuojelusta etsimällä tietoa vesiensuojelun keinoista ja kertomalla metsäammattilaiselle, että haluat huomioida vesiensuojelun metsiäsi koskevissa päätöksissä. Kannattaa esittää konkreettisia toiveita esimerkiksi jätettävistä suojavyöhykkeistä tai metsänkäsittelyn voimakkuudesta. Voit myös pyrkiä valuma-aluetason yhteishankkeisiin ja edistää omalta osaltasi yhteisten vesistöjen suojelua. Oikein valituilla vesiensuojelutoimilla metsätalouden vesistökuormitusta voidaan vähentää. Hyvinvoivat ja monimuotoiset vedet luovat hyvinvointia meille kaikille.